Pakko hehkuttaa vähän. Viikonlopun aikana on mennyt yli 450 lippua, että on tänne tullut ihmisiä lisäksi. Kiitos siitä yleisöllä. Enemmän saisi lähteä ääntä vaan kannustamaan. Matolla varmasti voittaja Sami Märikka.
ja samalla latolla ottelun numero 21 seuraavana Mikko Tulla vastaan Tapio Rajala. Ja ottelun numero 2, ottelun numero 22 valmistautumaan Mika Nurminen ja Oskari Loikkanen. Voittaa Tuomo Miettinen ja samalla matolla